Jussi Halla-aho. Missä se syntymäaikakin on? Noin, hyvä. Aika liki. Kiitoksia. Morjesta, onko paljon ropissu? Morjesta, moro. On näitä sen 50 tänään saatu jo. Hyvä. Pistetään tästä eteenpäin, että ei pääse Yle Tuutti sensuroimaan. Ei kai täällä nyt sensuuria harrasteta. No Hesari ainakin. Juu, Hesari nyt voi olla sitä mieltä. Meillä on täällä Tampereella vähän tällainen rennompi meininki. Se on hyvä se. Onko itse Mäkiketelä siinä? Kyllä se on itse pääjohtaja itse. No terve vaan. Lehto. Kyllä me ollaan tavattu monta kertaa. Oliko sä Hervannassa aikanaan? Ei, mutta mä oon katsottu tuolla Tamperelainen lehdessä töissä joskus. No sinne tuli sitten varmaan muutama. Oo, se on jotain vaalimainoksia, mä olin joskus myynyt. Muutama tullut ropsautettua. Hyvin ahkera. Isänmaan asialla, kato. Ei kukaan pääse kiistämään, kun mies on rekisteröidyn Isänmaan asialla ry:n puheenjohtaja. Niin. Meillä on täällä puuhakas päivä, vielä on 6 minuuttia päivystä. Morjesta. Tää oli yllätys. Mikä toripäivä täällä? Nää tuli mua kaikki kattoon tänään. Juu. Mä sitä kattelin, että siinä oli tuolla huippuosaajakin nurkas. Mä otin kuvan niistä. En tiedä, oliko ne Intiasta asti tullut suoraan, mutta kovasti oli jäänyt suihku väliin. Jaha. Meillä on täällä tämmönen kauniimman sukupuolen edustajakin, Roos. Onko tää leikattu vai leikkaamaton? Afgaani, jota mäkin kestän kattella. Niin aina, mutta se ei ole afgaani silti. Mikäs tää on? Afgaanin näköinen? Se on greyhound, eli karmaa hurtta Suomen. Just, vaikka onkin vähän musta. No sanotaan nyt, että tää on semmonen hyvä musta, josta ei varmaan tuu rasismilla eikä nahkalaratsastajaa. Vinttikoira, eli olla tuulen nopea. Mä oon aina ihmetellyt sitä, kun jokut sanoo, että pitäisi neekereitä sanoa mustiksi, että kun mulla oli Musti-niminen koira, niin sehän on jommankumman solvausta. Joko neekerit loukkaantuu tai sitten edesmenneen koiran muisto tulee häpästyä. Niin. Onko tän koiran nimi Musti? Eikö se on Roosa? Roosa. Roosa on niin kiltti ja rauhallinen, vaikka on vähän enemmän. Katsotaan, tässä on ihan kivasti porukkaa tullut. Moro! Terve. Tulin kattoo, että paljonko tänne on torillinen tullut antaa kannatusta Jussi Halla-aholle. Onko mitään kommentteja? Haluatteko sanoa Jussille terveisiä europarlamenttiin? Mikä oli ykkösasia, mitä pitäisi hoitaa? Mikä? Terve Jussi. Se oli minun terveinen Jussi. Selvä. Entäs neiti? Muista, kosia ei saa, sillä on jo puoliso. Selvä. Ei muuta kuin Jussille menestystä europarlamenttiin.